Tervehdys, se olisi 24. päivä 11.2020 ja tiistaita eletään. Hyvää päivää vaan ja tervetuloa Helsinkiin. Uudelle maalle, niin sanotusti ollaan tässä vähän niin kuin Vantaan rajalla ja Tikkurilassa Kehä kolmosta länteenpäin ajamassa. Aurinko paistaa, kuiva, komea keli. Lämpö on 3 astetta lämmintä tällä hetkellä. Auton ulkomittari näyttää sitten tommosta. Joo, se olisi kyllä, oli ensin lumikin meillä, no, oliko se sitten ensilumi? Monethan sanoi, että onko se sentti, niin sitten tuo ensilumi, se pitäisikö se niinku aamulla 800 mittaa. En ole varma, oliko siinä ihan senttiä, mutta valkoinen oli maa ja se oli perjantai-aamuna viime perjantai, kun se oli tullut. Ja ei siitä kauhean saatu nauttia, että se oli iltapäivällä jo poistunut. Et tota, seuraava päivä olikin jo sitten ihan, ei lumesta tietoakaan. Olisi se kiva, jos pääkaupunkiseudulla koko talvi mentäisi tämmöiselle, että olisi suht kuiva ja aurinkoista, kirkasta, ettei tulisi semmoista vesiharmaa loskapaskaa koko talvena. Tai toinen vaihtoehto on sitten, että tulisi se lumi semmoinen 5 senttiä ja 4-5 pakkasta, niin se olisi ihan unelma. Tulisi vähän valosampaa enemmän ja sitten pysyisi se pieni pakkanen siinä, niin se ei tekisi paskaloskaksi tuota keliikään. No, mutta ei ole semmoista taikanappia, mistä voi ilman, kun olisikin. Voisi päättää aina, millaista keliä haluaa. Joo, tiistaita mennään. Se on kuulkaas kuukausi enää jouluunkaan. Mä lauttan, aika menee vaan nopein, mutta sen jälkeen se alkaa sitten päättää kevättä kohti niin sanotusti. Uutta vuotta, uuteen vuoteen. Kaikille tulevaa hyvää sellaista. Toivotaan, että se on hyvä vuosi jokaiselle. Joo, hei, tilatkaa mun kanava, jolla ei ole vielä tilausta päällä, niin siellä on alhaalla se punainen tilaa-nappi, niin ei maksa mitään, painat siitä, niin oot kanavani tilaaja. Iso kiitos tilaajilleni ja sitten on jo tilanneet. Ja hei, hyvää tätä päivää, tätä viikkoa kaikille ja mä jatkan tästä eteenpäin ja tsemppii kaikille ja palataan liveen kerran. Ei muuta kuin hyvää tiistai-iltapäivän jatkoa. Päivän jatkoa. Se on morjens.